Se on Lehtori Nurmio tässä, terve. Tällä kertaa aurinkosähköaiheisen videon teemana on ensimmäisen vuoden luvut. Aiemmin mun kanavalla mä oon julkaissut videoita, missä katsotaan, kuinka paljon paneeleita katolle mahtuu, minkä verran tuottoa saadaan asennetuista paneeleista ja vielä semmoinen video, missä katsotaan paljonko tuotosta menee omaan käyttöön. Nyt katsotaan sitten käytännön vertailu, että kuinka hyvin nuo laskelmaperiaatteet, mitä videoissa on esitetty, piti paikkaansa. No, tässä nyt ensin perustiedot kohteesta. Eli laskennan kohteen vuosikulutus suorasähkölämmitteisessä omakotitalossa 21 157 kilowattituntia. Ja syytä on mainita, että tästä sähköauton latauksen osuus on melkein 4000 kilowattituntia. Eli kohteessa on täyssähköauto ja pistokehybridi. Et jos tekee laskelmia kohteeseen, missä ei ole minkäännäköistä ladattavaa autoa tai kiinteistökohtaista energiavarastointia, niin ne on sitten vähän erinäköisiä ne laskelmat. Esimerkiksi sähköauton lataus keskimäärin on ollut se 332 kilowattituntia kuukaudessa, niin tuolla on iso merkitys silloin kesäkuukausina, kun tuottoa on paljon. Yösähköosuus on ollut noin 36%, eli 6644 kilowattituntia. Ja siinä on jo näkyvillä se, että autoa ladataan päivällä silloin, kun aurinko paistaa, että tuo lukema voisi olla vähän toisenkin näköinen. No, tämmöiseen kohteeseen sitten asennettu 14 kappaletta 430 wattipiikin paneeleita, joka tekee sitten yhteensä 6020 wattipiikkiä tehoksi. Verrataan vähän kulutusta ja tuotantoa sitten toisiinsa tämmöisellä 6020 wattipiikin systeemillä. No, eka huomio tietysti on se, kun katsotaan tuota kuvaajaa, että aikamoinen peilikuva on. Silloin kun meillä tarvittaisiin tuotantoa, kulutus on suurimmillaan, niin tuotanto on pienimmillään. Tälleen se täällä Suomessa vähän menee. Sitten päinvastoin kesällä voi saada isojakin tuottoja ja sitten taas kulutus minimaalista. Tuossa nähdään, että kesäkuussa, jos kaikki tuotto olisi saatu omaan käyttöön, niin siinä ei paljon olisi tarvinnut myynnistä ostaa itselleen. Tuutte huomaamaan, että näinhän se ei ole, että oma käyttöosuus ei 100% ole. Eli välillä menee vähän myyntiin ja välillä käytetään itse. Vähän speksejä. Toukokuussa 963 kilowattituntia oli isoin kuukausikohtainen tuotto. Ja päivätuottona 40 kilowattituntia on saanut aurinkoisena päivänä parhaimmillaan. No, miten tämä tuotanto on sitten jakaantunut omaan käyttöön ja minkä verran on sitten livahtanut myyntiin? 6020 wattipiikin aurinkosähkövoimala on tuottanut 4678 kilowattituntia ekana vuonna sähköä. Omaan käyttöön on päästy hyödyntämään 2634 kilowattituntia ja myyntiin on mennyt 2044 kilowattituntia. Tästä saadaan oma käyttöosuudeksi 56,3%. Kuukausikohtaisesti, kun katsotaan noita omakäyttöosuuksia, niin yhdessäkään kuukaudessa 100% ei ole päästy. Ja tammikuussakin on ollut hetki, että sitä on vaan mennyt myyntiin. Tammikuun 98,8% on ollut paras omakäyttöosuus ja heinäkuussa 42,8% pienimmillään. Tuosta oikeanpuoleisesta kuvasta näkeekin hyvin, että tuo sininen, eli myynnin osuus tuolla kesällä sitten kasvaa isommaksi, kun kiinteistön kulutus pienenee. No, jos niillä mun aiemmilla videoilla on kerran teoriassa laskettu, tosin tässä tapauksessa eri kohdetta kuin tämä, niin samalla metodilla laskettu nämä kuin niissä videoissa, niin miten se sitten vertautuu? No, PVGS on arvioinut laskelmassa, että 4946 kilowattituntia olisi vuosituotanto, toteutunut on ollut sitten 4678, eli 268 on nyt tullut vähemmän vuodessa. Yksi selittävä syy on esimerkiksi se, että lumi tuli tosi aikaisin ja oli aika paksu lumipeite tässä talven aikana. Ja sitten myös esimerkiksi huhtikuussa vielä tuli lunta sille, että peitti paneelit. Hyvin luminen talvi on yksi, mikä selittää. Toki vuodetkaan ei aina samanlaisia ole.
No omaan käyttöön on laskelmissa arvioitu saavan 2681 kilowattituntia ja toteutunut ollut 2634, eli siinä on vain 47 kilowattitunnin erotus, aika pieni. 2265 kilowattituntia on laskettu arvio myyntiin menevästä tuotannosta ja toteuma on ollut 2044 ja siinä on 221 kilowattitunnin erotus. Omakäyttöosuudeksi on arvioitu 54,2 ja toteuma oli 56,3. Siinä näkee hyvin sen suunnan, että kun paneelit tulee katolle, niin aletaan pyykkiä pesemään päivällä ja laitetaan lämminvesivara ja lämmittämään päivällä vettä ja näin. Että se on luonnollisesti se on vähän isompi kuin se, mitä on arvioitu. Että ihan odotettu tulos ja ihan hyvännäköisiä lukuja. Katsotaan tässä kuvaajassa oikealla puolella. Niin siinä on vähän eroa, että miten noin tonne on piirtynyt, mutta aika hyvä arvio ainakin mun mielestä, mitä tässä on saatu. Eurot aina kiinnostaa tässä tapauksessakin, kun pitää tehdä investointia ja katsoa, että mitä se sitten hyödyttää ja missä mielessä, että onko taloudellisessa tai muussa mielessä. Sähköenergia veroineen, kaikkineen, siirtoineen on maksanut 3206 euroa ja 43 senttiä, josta yli puolet on ollut siirtojen ja verojen osuutta, eli 1732 euroa. Eli kun välillä joku puhuu, että on ilmaista sähköä, niin ei se nyt ihan ilmaista ole, että tuo siirto on tässäkin tapauksessa aika merkittävässä osassa. No mitä aurinkovoimala on sitten hyödyntänyt tässä tilanteessa? Yhteensä 445,75 euroa on tullut hyötyä, josta suurin osa on ollut tuo itse käytetyn sähkön osuus, eli 365,05 euroa. Myynnituottoa on ollut vain 80,69 euroa. Keskimääräinen hinta, mitä ylijäämätuotannosta on vuoden aikana saanut, on ollut 3,9 senttiä kilowattitunti. Ja sitten taas jos itse käytettynä se hyöty on ollut 14,7 senttiä kilowattitunti. Kuukausimaksuillahan, jos lasketaan ne keskiarvollisesti, niin 17,3 senttiä on ollut kilowattituntihinta tässä tapauksessa. Aluksi oli kiinteä sopimus 5,44 senttiä ja sitten se vaihtui myöhemmin 8,3 sentin kiinteeseen sopimukseen. Nyt jos kohteessa on pörssisähkö, niin sitten nämä luvut on vähän erinäköisiä, mutta se on aina tapauskohtaista. Tuossa on kuvaaja vieressä, mistä näkee, että itse tuotettu sähköosuus on kuitenkin aika pientä tässä tapauksessa. Aikamoiset systeemit pitää rakentaa, että päästään isompiin lukemiin. Mutta tämmöinen rahallinen hyöty on sitten saatu paneeleista. Riippuu vähän kuinka paljon paneeleista on mennyt sitten maksamaan, että minkämoisia takaisinmaksuaikoja näillä tulee, mutta semmoisen asian mä en tällä videolla ota kantaa. Sitten tänne lopuksi vähän tämmöisiä poimintoja. Tuossa on esimerkiksi 30.4. tuommoinen kuvaaja, missä nähdään, että silloin kun tätä auringon tuottoa on enimmillään, niin siellä myös toi vaaleansininen pörssisähkön hinta niin aika hyvin lähtee alaspäin. Ja sehän on pahimmillaan ollut jopa negatiivista, eli on joutunut maksamaan siitä, että tuottaa sähköä. Sitten taas vastaavasti, kun pohditaan omakäyttöosuutta, niin tuossa on 1.5.24. Jos kaikki olisi saatu itse käytettyä sähköt, niin ei olisi tarvinnut ostaa ollenkaan, mutta aika paljon livahti myynnin puolelle. Ja kohteen varjostamattomuudesta kertoo paljon tuo kuva 1.5. Että ihan nätin näköinen käyrä, 37,2 kilowattituntia tullut toukokuun alussa. Ei ole paljon varjoja, jotka olisi tehnyt lovia tuohon käyrään. Semmoinen huomionarvoinen asia, että tuo huippu tämmöisessä lounaan suunnalle asennetussa on tuommoinen iltapainotteinen, että se on tuolla 3 kieppeillä tuo huippu. Tuolla alhaalla tuommoisena ihan pienenä kuvana sitten taas olisi suoraan etelään, niin se on tuossa puolilta päivin. Hetkellisesti on jopa toi 6 kilowattia vilahtanut siellä, mutta se ei ole semmoinen tyypillinen jatkuva teho. Lähinnä jossain pilven reunalta, kun on tultu, niin tämmöisiä tehoja saatu. Jos video herätti jotain ajatuksia, niin pistä kommenttia tuohon videon alapuolelle.
Se on moro.